se kulta huolimaton pomppiva syöttö ja Löfman ottaa 2-minuuttisen tässä. Ja tämä on nyt kyllä kuvaavaa JYPin ylivoimapelaamisen. Samassa Kalpa pääsee täysilukuiseksi ja pitää kiekon aivan oikein hallussaan sen aikaa. Ja Kalpa pääsee kohta ylivoimalle. Jos ei tästä maalia pysty värkkäämään, Tunnila. Keskelle tulee Seppälä. Lyttynen. Uusi kenttäpelaajaa Kalpalla jäällä. Mikkola lähtee liikenteeseen, saa kiekon ja pudottaa Sevoke uudestaan Mikkola. Nyt ei meinaa saada millään katkoa aikaan. Myttynen laukaisupaikka Nuutisella. Ei lähde suinpäin vetämään. Sitten toimitus tulee. Olkinoida katsoo taakse. Mikael Seppälä ja peli on 1-2. Ja Jussi Olkinuora ottaa käytösrangaistuksen siihen päälle. Edellisen kerran kiekkomaaliin Olkinuora löi vastustajaa. Rumasti ja ottaa saman tien käytösrangaistuksen toisen maalin jälkeen. Nyt ei mennä kasetti. Kestää Mikael Seppälä siirretyn rangaistuksen aikana. Käy tuikkaamassa ruuhkan seurauksesta kiekon rysä.